onkohan tuossa puisten välissä? Ehkä. Mitä katsot tota vitun mäntyä? Mä roikkuu vähän settiä nyt siinä männyssä. Latvaan asti paskaa lentää. Ei uskalla kauhean lähelle mennä kyllä. Sieltä tulee. Hei vittu! Ai saatana! Sehän on siinä. No siikahan se siinä. Vittu, kyllä mä tänne autiotavalle saakka meen. Aika hyvä ura se kaipuu.